Kun niin Linda on sitä mieltä, että te olette nyt ansainnut tämän, varsinkin sinä tämän menestyksen, kun sä oot niin hieno ihminen. Mitä sä haluat sanoa Lindalle? Linda ilmiselvästi ei tunne mua. Eli jos näin olisi, niin mielipiteet saattais muuttua. Se ei ole nähnyt sua kalsareissa. Mä oon niin kalsareissa, että mä oon tämmönen diktaattori kusipää, joka määräilee muita ihmisiä. Kun on ihanaa stobbeja mun vieressä. Mut se onneksi toimii musiikissa, vai miten käseks? Bändikäpä mene silleen, että Ville sanoi, että sä otat toi komppi. Mä saan totta. Ei siinä paljon ruveta pakottelemaan. Näin on. Linda on myöskin sitä mieltä, että teidän musiikki kuulostaa niin kuin monesti livenä paremmalta kuin levyllä. Meinaatteko joskus tehdä toisin sanottuna live-levyn? Saas nähdä. Me itse asiassa pyrittiin nyt tämän tulevan albumin kanssa sellaiseen vähän livempään soundiin. Se on sound aika paljon enempi sieltä. Studio live ikään kuin. Joo, siinä on vähän enempi sitä niinku hurrikaaneja, semmoista chugu-weita. Se ei ole ehkä niin semmoista niinku studiokikkailumeininkiä. Näin vaan. Saa nähdä, voi olla, että se tyydyttää Lindan tarpeet. Toivottavasti. Teidän tämä Join Me uusi videohan on myöskin sitten erään leffan soundtrackille. Mikäs tää leffa oikeastaan nyt onkaan? Miten te semmoisia soundtrackia oikein pääsitte kautta joudutte? Vahingossa. Me oltiin siellä äänittää sitä levyä, levyyhtiö otti yhteyttä ja koska leffayhtiö oli ottanut yhteyttä. Toi on siis joku semmonen saksalainen hebo kuin Roland Emmerich, joka on ohjannut Jenkeissä Godzilla Independence Day, niin se on sen tuotanto, joku tämmönen Matrix-henkinen skifi-leffa. 13 kerros. The 13th floor. Te ootte varmaan koko poppoa siinä kerännyt näkee, vaikka se vielä Suomessa olekaan. Eikö sen kaikki nähnyt sulla? Joo. Niin mitäs mieltä sä olit siis, Tobe? Mun mielestä niin Matrixista semmoinen draamaversio, hidas, vähän tylsähkö. Eikä kyllä, sillähän mä vaan, kun tää Jamapi haluaa sitä kysyä. Hän myöskin haluaa kysyä, että mistä saatte ideat biiseenä ja niin kuin, että onko kaikki biisit, paitsi tietenkin Wicked Game, niin omaa käsialaa vai onko pöllittyä? No ei vielä tullut mitään hirveät syytöksiä. Rockihan on vähän sellaista, niin kuin, tässä rakennetaan sellaista kollaasia niin kuin kaikista omista idoleista. Teemme ideat, mistäkään nyt syntyy. Vaikea sanoa ihan samalla tavalla kuin tiskaamisesta ja ruoan ostamisesta ja sen laittamisesta. Ja vähän tytöistä ja rakkaudesta. No en mä tiedä. Kauniista ja rohkeasta. Aivan. Monista eri asioista. Katsotaanpas muuten, että onko meillä yhtään semmoista tietäjää siellä langan päässä. Haloo, kuka sieltä soittelee? Täällä on Johanna, moi. Terve Johanna, mistä päin soitat? Mä soitan tuolta Kajaanista. Aha, olisiko sulla mitään, ennen kuin kerrot oikein vastaukseen, niin kysyttävää Ville Hermanilta tai Gäsiltä? No, missä te olette festareilla ensi kesänä? Tätä on kysytty paljon. Itse asiassa ei mitään haju, koska nyt festareit mun mielestä buukataan vasta nyt. Ei mulla ole mitään niin kuin, tietoa mistään. Toivottavasti jollain festareilla. Oletteko ulkomaan festareilla enemmän vai Suomessa? Sanotaanko, että kumpassa haluaisi sama kysyä myös Riikka täällä. Ihan sama. Mun mielestä olisi kiva päästä Ilosaareen ja Promissiin ja Ruisrockiin ja kaikkiin näihin. Kyllä mulla on hirveä niin kuin, kaipuu Numirokin yöllisiä sekoiluita. Ja... Aivan. Meinaatko Johanna mennä katsoa, jos Himi tulee ensi kesänä jonkun Suomen festareen? Totta kai me. Aivan. Ihanaa, kiitos. Mutta sä olet siis voittanut, älä vitti kertoa meille kaikesta oikeita vastausta, nimittäin muuten nämä muut sitten tietää, saa turhaan krääsää, vaikka eivät oikein tietä. Sekä kiitos sulle Johanna soitosta ja onnea paljon. Joo, hei. Yes. Yksi kysymys mä muuten pakko tässä kysyä, koska niin paljon teille on tätä palautetta tullut. Luepas tosta itse ja katsotaan, että mitä oot mieltä. Pitääkö mun lukea tää ääneen? Vedäpäs kuule ääneen sieltä. Mikä tossa? Tosta lähtee leipäteksti. Siis toi huonointa vai? Mennäis tota? Siellä lähtee. Joo, siis... Aha, mä oon kaunis ihminen, enkä vain pinnallisesti. Oho. Tää täytyy olla mun joku tosi hyvä ystävä tai sit mun palkkalistoilla, vaikea sanoa. Tää voi olla vaikka Stubbe. Sanopa sä Gääs, että oot sä sitä mieltä, kun sä tunnet Ville muutenkin, kun ne on niinku kansakuvien perusteella, niin onko se kaunis ihminen tuolla reenikämpillä? On. Tää on kyllä ihanaa tää. Sisäinen kauneus. Se on mun friendi. Tää on vähän royalty-pisteet kasvaa koko ajan. Me jatketaan teidän kanssa tossa myöhemmin, nimittäin Villen kanssa jutella vielä paljon käin mies täällä taas kehotaan. Ei, se on valetta. Tää on tämmöstä niinku levyyhtiöpolitiikkaa, että levyt on aikaisemmin journalisteilla kuin itse artisteja. Aivan. Et se on vähän rock'n'rollimpaa. En mä tiedä, onko se roisimpaa, mutta nimenomaan siinä sitä hurriganesia. Mitä sä oot muuten mieltä noista kappaleista, mitä tohon pääsi? Onko ne niinku just sitä sun syvintä tuntoa? Taikka osasko Gaas esimerkiksi tulkita sun sielun syövereitä? Osaa kyllä. Kyllä mä tykkään tästä enemmän kuin siitä ekasta. Tää, niinku, tässä on niinku, mun mielestä vähän... Tylsä vastaus. Niin. Kyllä nämä on musta parempi biisejä selkeästi. Melodisempi ehkä. Joo, se kokonaisuus on ehkä vähän tasaisempi. Ne on niinku keskivertoja kaikki, kun ekan levyllä on niinku helvetin huono ja sit pari hyvää. Ne.
Nyt on vaikea etsiä sitä hittiä toisin sanottuna. Niin, tai, kaikki hittejä. Tai no ihan niin. Hyvin vaan. Teillä on kuitenkin tarkoitus esitellä tuota uutta materiaalia tänään ikään kuin akustisesti, mutta sitten jotain tapahtuu. Kertokaa nyt sitten itse, etten mä vääristele teidän sanomisen. Joo, siis tapahtui sellaista, että mä sain havaita, että rockerikin on ihminen. Eli mun tarttui tää äärimmäisen ärsyttävä flunssavirus ja mulla ääni ihan veks. Ja niin kuin varmaan kuuluu. Ja odotan lääkäriaikaan, joka on keskiviikkona. Ja sitten sen jälkeen heti kun keritään, niin tullaan sitten tänne ja vedetään tuplat pidempi. Onko sovittukaan? Joo, kyllä tämä on mun puolesta. Miten se muuta nyt sitten hidastaa teidän muuta kuin ette Jyrki päässyt soittaa? Että toi promomatka Saksaan, niin ei kai peruunut? Aika näyttää. Mitä noi lekurit sanoo, että se voi olla, että mä en lähde sinne, että sinne lähtee sitten joku muu. Että... ja sama nyt tällä viikolla nämä promohommelit, niin mun pitää olla kotona vaan ottaa höyryhengitystä ja olla kiltisti ja lukea kirjaa. Eikä saisi puhua ollenkaan. Niin, tuota jäädä baari-illat väliin ja röökaan. Niinpä juu, Ville, niinpä juu. Nähdään illalla. Mutta Gaasan voisit toisin sanottuna kertoa, että teillä on tulossa tuossa oikeastaan tasan kuukauden päässä alkaa Suomen rundi. Kuinka laaja on tämä ensinnäkin tämä Suomen rundi? Kuukauden verran. Ja alkaa Porista 17. päivä muistaakseni. Loistavaa. Ja sitten olisi tarkoitus lähteä tuonne Saksaan ja Itä-Eurooppaan ilmeisesti. Joo, siinä on 4 päivän ihana huili ja sen jälkeen lähtee kuukauden ja Saksaa. Risat. Niin, kuukauden risat Saksaa, Itävalta ja sitten katsotaan myöhemmin. Kuinka paljon te ootatte ulkomaalta niin kuin käytännön tasolla? Ainakin suomalaiset lehdistö ja ehkä jotkut kilpailut TV-kanavatkin on väittänyt, että nyt on niin kuin suomalainen bändi lähes tosi isosti. Uskotteko, että käytäntö on siellä, että on täysiä klubeja ja semmoinen oikea rock'n'roll meininki, mitä olette pienä haaveilla? Joo, no totta kai. Totta kai klubit on täynnä ja ne on täynnä, että mä oon kirkuvia diggareita, mutta ei se mennä silti, jos klubit on jotain 1000 henkeä vetäviä saleja, niin ei se tarkoita 90 miljoonan ihmisen Saksassa, niin tarkoita, että me ollaan niinku vallotettu sen manner. Niin loppu-Eurooppahan on ihan mennyt ihan käsille aikaisemmin, että niinku, nyt pitää vähän yrittää. Mutta Join Me on kuitenkin ollut aikamoinen kansainvälinen hitti. Paljon se on tällä hetkellä myytyä kappaleita? En mä tiedä. Mutta lähenee koko ajan sitä kultarajaa sielläkin. Joo, siis kyllä niin kovasti väitti, että niinku, voi olla, että se on tänään tai huomenna, niin se on myös 2500. Tänään muutamat onnelliset siellä kotona voi hykerellä, mitä te saatte kuulla Join Me ja kaikkea muutakin. Ja oman nimenne luettuna, kun Ville seksikkäällä äänellä lukee voittajat, ketkä tänään sitten saat on levy ja kaiken muun paketin. Joo, eli ensimmäisenä tässä niinku silmään iskee tämmönen nuori neiti kuin Johanne Härkänen, joka ilmeisesti asuu Kajaanissa, eli onneksi olkoon suunnattomasti. Ja toinen kappale on Kaasuautomilla. Tämä on miesten nimi. Tero Kivinen, Espoo. Joo, sitten täällä onnea, joo vaan. Pia Lehtonen, Yliskulma. En tiedä, missä on Yliskulma, mutta kai se on, joo. Onneksi olkoon kovasti. Mitä ne lahjat on? Niin siinä lähtee teidän uusi levy ja sitten esimerkiksi vaikka teidän nimmarit, julisteet ja sitten tuot viinipulloa me ei anneta, mutta kaikki muuta krääsää. Joo, ei saa nuoria viedä alkoholismin tielle. Ei saa. Mä oon elävä esimerkki siitä. Sitten tämmönen, kun mä oon oikein Silver... Silver Ots, Helsinki. On mielenkiintoinen kaveri. Joo, ja sitten Outi Pollari Äystöstä. Onni tiili kaikille. Hienoa, kun osallistuitte kilpailuun. Tässä muuten vielä ennen kuin lopetellaan, niin pakko ottaa tämä yksi pointti tähän, koska niin kuin te olette jossain vaiheessa, taikka sitten Hynnisen Kari teidän levyyhtiöstä keksinyt tämän Lava Metal määritteen. Mutta sitten on gospel-muusikot ottanut niin kuin tämän jutun ihan omakseen, että niin kuin, eihän te ole mitään rakkauden metallia, vaan siellä on ihan muut. Mitä te olette, miten suhtaudutte tämmöisiä ihmisiä, ketkä lähettelee tämmöisiä fakseja, esimerkiksi niin kuin Marjatta? Kivat sulle Marjatta. Hei, mä tiedän. Hei, mua vois vähänpää kiinnostaa. Toivottavasti Marjatta menee oikein hyvin ja gospel kantaa. Live long and gospel. Niin me vulkanoslaiset sanomme. Kyllä. Me oikeastaan näin sanoen hienoa lopettaa. Saatiin vähän tämmönen sisältöä tähän alta. Kyllä. Nyt menemme katsomaan sitä Join Meitä, mikä on tuolla Saksassa ollut aikamoinen hitti. Hei. Mä järkytän.